olen Daniel Lindeman ja mulla on harvinaista kerrottavaa. Ja mä haluan kertoa tän vain siksi, ettei ketään mun ikäinen tai nuorempi tai vanhempikaan lähtis kokeilemaan niitä samoja juttuja, vaan koittais pysyä vaan rehellisyydessä ja kunnon elämässä. Ja se kunnon elämä ei ole huumeiden vetämistä tai viinojuontia. Ei se ole mitään elämää. Mä oon ollut moottoripyöräkollarissa. Mä ajoin autoa päin ja se auto oli Volkswagen. Ajoin moottoripyörällä. Se oli oikein mahtavaa. Ja se oli jopa sellaista, mistä mä olen haaveillut, että mä pääsin oikeesti ajamaan moottoripyörään. Se oli kivaa. Se oli mahtavaa. Se oli just sellainen, kun mä olin aikaisemmin ajatellut. Että tää on juuri sellainen paikka, johon kaikki munlaiset nuoret ihmiset sekä vanhat kuuluis käymään. He saisivat kaikki tulla käymään. Tuo valo on mahtava. Se loistaa sinistä niinku täplää seinille. Se oli oikeesti mahtava. Tuommoisessa valossa mä voisin joku ilta nukahtaa. Ihan vaan siihen tunteeseen, ettei ei mikään ole niin mahtavaa kuin lelossa. Se tuntuu semmoiselta, että sulla olisi ollut pieni lapsi sylissä ja sä olisit oikeesti voinut puhua sille vaikka mitä. Eikä se haittaa, vaikkei se papu osais puhua. Mut kun sä vaan saisit kertoa sille sun omista tunteistasi, saisit tutella sille, mitä sä aiot jatkossa tehdä ja kaikkea sitä, niin se auttaa ihmistä. Ja auttoi minuakin. En mä uskaltanut ajatella vielä mitään sellaista, että miten se voisi tarjota mulle. Kaikki on mahdollista. Hyvä elämä on se, että sä pysyt rehellisenä ja suorana, pystyt nähdä uusia ihmisiä, tutustua uusiin ihmisiin ja kohtaamaan he kaikki just sellaisena kuin he on ja anna niitten myös kohdata se oma itsesi juuri sellaisena kuin itse olet. Se on mun paras toive kaikiselle, että kaikki kohtais myös muut kun he ovat itsessään. Kaikki on mahdollista, jos vaan haluaa. Robotti oli kiva. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Kaikkeen meidän täytyy tottua. Ja on ihan oikein, totutaan. Pikkuhiljaa. Sitten pikkuhiljaa. No, mä voisin sanoa sitä niin kuin mietti ja ajatteli, että mitä kaikkea maailmassa on semmoista, mistä on apua. Kyllä mä henkilökohtaisesti, kun mä oon vähän semmoinen, enkä ihan vähänkään uutisriikki, ja mä seuraan maailman tapahtumia ja kehitystä, mitä kaikkia on meneillä, niin mä ajattelin, että se vain on meidän tulevaisuus, ja niin kauan kuin pystyy, niin kyllä hyvä on yrittää pysyä mukana. Ei siitä, jos aina on vastaan, niin tule mitään muuta kuin katkeruus ja kiukku. Ja sitä aina mä haluan välttää. Niin on niistä, että jos niistä roboteista ajattelee, niin siitä tulee niin monta ajatusta se, että ensinnäkin se on väliin hyvin turhauttavaa se joka vetää jotain jumppaa.
Niin nyt kun sitä jumppaa voi vetää eri henkilöille ja ne tulee siihen monitori eteen ja painaa nappulaa ja alkaa voimistelemaan, niin ei siitä tarvitse ketään muuta. Se on jossakin nurkas ja pidät se tähän vapaaseen tilaan ja aljat pispaamaan, mitä käsketään. Juu, ihan varmasti sujuu paljon paremmin se kuin se, että sulla on pino siellä niitä lehtiä ja ohjeita ja vaikka ne on kuvien kanssa. Mutta jos se tekijä olisikin siinä ruudulla ja sä näet, niin paljon helpommin meet mukaan. Joo. Ensin niin mä ainakin jännitin hirveästi. Että mä en niin selviydy siitä, koska tietokone oli ainut, mitä mä olin käsitellyt. Robotin nähnyt, kun toi sulle ruokaa, jäin katsomaan, että mikä ihme tuokin on. Mutta sitten se oli musta ihan niin kuin mielenkiintoista ja kehitettävää sen käyttö. Et tosiaan, niin mutta se auttava käsi sillä varmaan olisi ihan hyvä asia. Soittaa se sitten ovikelloa tai mitä vaan. Niin, joo. Ja sitten mun tulee sitten mieleeni, että sitten tuo robotti sitten vissiin sitten täytyisi päästä. Joo. Ja siinä oli tavattoman hyvä ääni, Joo. selkeä. Joo. No. Ja jos ei tajunnut sitä, niin siinä oli teksti. Niin, sekin Sitten vaan vielä. seurasi sitä. Tuolla esimerkiksi tuolla uima-altaalla, me ollaan Einokan muutama kerran käyty aina aamusti tuolla, niin siellä istuu ihminen siellä nurkas ja katsoo, kuka meistä hukkuu. Niin sen yksi ihminen pääsisi johonkin muihin oikeisiin töihin. Se kun se istuu, lukee puhelintas ja katsoo, että kaikki on pinnalla. Ja jos siinä olisi tämmöinen robotti ja tekisi yleishälytyksen, se olisi silloin 10 henkeä heti. Ensimmäinen olisi katsomassa, että kenen tukasta nostetaan. Joo. Kyllä, Aivan samalla kyllä. kuntosalilla, niin se Niin. istuu siellä sen tunnin, Joo. kun me ollaan, että että meillä on joku vahti, vaikkei me edes nähtäisi häntä. Hän tekee omia töitäsi, mutta kuitenkin ihan turhaa. No kyllä se hyvä oli se, ja sitä mä ajattelin, että just jos se tuo jotakin tavaraa, niin ei tarvitse lähteä itse hakemaan mistään. Ja just niin kun me tulee noita kauppalähettejä, niin robotti voisi tuoda sen ovelle asti. Robotti tuo, niin. Mulla käy. Jaha, Olen käynyt 5 kertaa. Ja täällä talossa. Joo, mutta se on tietysti siinä robotissakin on se vika sitten, Niin, se että on vielä se, että ei se pääse portaita. Mm. Ja sitten on semmoinen ihminen, joka on tilannut, ei taas pääse itse portaita hakemaan sitä. Se välimatka täytyisi olla Semmoinen siinä. vielä, ratkaista, mitä ne toimii. niin, se on Niin niin, pitkälle kuitenkin. Että vaihtopistettä täytyy kehittää. kyllä. niin, se justiin. Joo. Juu, nämä just missä oli se iso koppa, niin semmoinen olisi tuossa nurkassa ja ne, joka tuo, panee laatikot sinne ja sanoo huone 39. Joo. Ja se on siellä oven takana ja sitten siihen tuommoinen käsi, kun koirallakin tai noin painaa kirikelloa. Sulla on tullut lähetys. Joo, sitten hyvä idea. Eikä se tarvitse nostella sitä laatikkoa, hän hakee sieltä yksi kerralla siitä. Meilläkin kun ovet siinä käytävässä, se on siinä oven takana ja siitä vaan sitten eteenpäin. Mutta sitten millaiseen pääsee sinne nyssiä? Mutta ei se ole meidän ongelma, se on Just näin. Mutta on niitä mahdollisuuksia valtavasti tuommoisella. Esimerkiksi tämän tuodaan tähänkin taloon semmoisia ihmisiä ruokaa, jotka ei pääse tuohon ruokalaan. Niin jos se on semmoinen laite, että se pystyy tuossa pihassa kulkemaan, niin sehän jakaa ne tänne. Ei taas tarvitse mitään pakettiautoja. Mutta silloin se tietysti edellyttää sitä, että arkkitehdit on kanssa ajan tasalla. Niin. Tietää, että tämmöinen talo tarvitaan, missä on kynnyksiä. Vaan sitten mä sitten sanoin, että sitten pyykki sitten oppauttimme se alakertaa ja sitten sitten rumpuun ja sitten mä siitä kysyin, että osaako se sitten laittaa se pesukoneeseen sitten Oikea ohjelma. Joo. Sun täytyy ilmoittaa ilmeisesti sille, että tämä on 40 tai 60. Pohjapiirustukset, mitä se nyt sitten koskeekin, niin
että se on yhteistyössä on Joo, robotti ja sitten se muu tila. Että se on Sitten tänne yhdistetty. sitten tulee mieleen. No. Ainakin no mun mielestä kaikki semmoinen just tämmöinen mekaaninen, ja jos niin ajattelee, että se ihmisten kanssa niin avustava työ, niin se on just se, mistä voisi sitä ihmistyövoimaa vapauttaa. Että kun siitä nyt kuitenkin aina pitäisi löytyä se inhimillisyys, että ei se robotti mene sitten, niin kuin meillä joku sanoi, että ei se tuu mua poskelle silittähän. Että se apu on, niin kuin, siinä on, että pysyisi kuitenkin se semmoinen inhimillisyyden raja. Se on aika, kuitenkin on ihmisestä. Mutta sitä avustavaa, sitähän on julmetun paljon kaikkia työtä. Että kyllä teillä sarkaa piisaa kynnettäväksi. Mutta te olette innostuneita, se on hyvä. Kaikki tuommoinen potilaiden ostaminen ja liikuttaminen. Joo, ja niin paljon mahdollista kuin on, että siinä olisi semmoinen lämpö siinä äänessä jo ja vähän niin siinä, että kertoisi vähän, että ei vaan sitä, että mä siirrän sun nyt, tai vaikka ei sanokaan mitään, siirrän tuossa tuoliin. Mutta siinä olisi jotain semmoista, mitä se vähän niin kuin ihminen, joka mitä hän tekee. sanoo, että kuule nyt niin nyt mennäänkin sitten pyörätuoliin. Mutta se, että nämä, jotka tekee tämmöisiä töitä nyt, ja yleensäkin kaikki ihmiset, niin niitä täytyisi saada myönteisiksi näillä asioilla. Kyllä. Ettei ne olisi aina, niin kuin nyt tuossa joku näki tuommoisen, niin ei sitä tiedä, millaista viestiä se kuljettaa eteenpäin. Se täytyisi saada, että koko tämä yhteiskunta sellainen ymmärtämään tämä, että niin kuin sanotaan turhaa työn tekemistä. Ennen kaivettiin lapiolla, mutta ei nyt. Nyt on kaivinkoneet, jos pannaan joku ohjelma ja herra katselee siellä, mitä tässä tapahtuu. Ja sitten, ettei nämä työntekijät niin pelkäisi sitä, että mun työpaikka on vaarassa, Kyllä. kun tämä robotti tekee. Kun he voisivat sitten tehdä sitä, mihin he opiskellut. Joo. Mutta toisaalta sitten kaikkihan tietää, mikä työvoimapula on ihmisten hoitoalan laidasta laitahan. Sitten on tuossa uutisissa tulee sitten tarkempaa hoitajia. Joo. Sitten mistä siitä otetaan? No niin. Nuorille puuttuu tästä hoitotyöstä se hohdokkuus. Niin, saa tällainen näin. Niin jollakin tavalla senkin yhdistäminen siihen, että olisi se vehje, jonka kanssa voisi keskustella suomeksi toisen kanssa, mitä vaan. Mielikuvista taas rajana. Toi robotti, joka tulee niin just hoitotyöstä tai missä vaan, niin se puhuu, se antaa niin kuin antaisi vaikka espanjalaisella niin espanjaksi ja sitten suomeksi sen saman siinä, että se oppisi ymmärtämään sitä ja se tulisi sellainen selkeästi. Oi paljon. Paljon. Ihan just semmoinen. Silmät ja korot just se, että pidä aina ja ole avoin ja mieti itse, onko tämä niin. Joo, ja äläkä kuuntele vaan niitä, jotka on aina, että ei. Joo, positiivisuus. Joo, ja se on ollut minusta sillä lailla hauska, että se oli jännää ja että tämmöistäkin jo nyt on tämmöistä, että mitä kaikkea vielä on, mitä kehitetään. Että varmasti tulee jotain aivan mahtavaa ihan, että on saanut olla mukana ja ihmetellä. Niin me ollaan oltu etuoikeutettu. Kyllä. Kiitos teille sitten vaan. Joo. Sitten etuoikeutettu. Se myönteisyys se on vaan lisääntynyt, kun tässä ollaan... Joo, nimenomaan. Joo. Kuule, tiedätkö, kyllä asia on niin, että sinä olet se, joka muuttuu. Nämä menee eteenpäin ja sitä mä olen yrittänyt pitää ohjenuorana.